Moi, mä oon Anu, mä oon Eeva. Me ollaan Into Seinäjoista ja me ollaan olemassa yritysten menestystä varten. Jep. Mitä sä Eeva teet Intossa? Mä sparraan Intossa alkavia tai liiketoimintaansa kehittäviä yrittäjiä. Ja teen työtäni siten, että tapaan alkavia yrittäjiä joko henkilökohtaisissa tapaamisissa tai liikeidät lentoon valmennuksessa. Ja mä taas sitten toimin enemmän tuolla hankepuolella, eli mä toimin projektipäällikkönä erilaisissa kehittämishankkeissa. Ja niiden kautta mä oon tosi paljon tekemisissä nuorten yrittäjien kanssa. Se on tosi, tosi mukavaa ja antoisaa duunia se. Sen lisäksi mä autan alueen yrityksiä löytämään osaavaa työvoimaa, eli mä huolehdin meidän töihin Seinäjoelle -palvelusta. Siellä teidänkin muuten kannattaa käydä katsomassa työpaikkoja tai harkkapaikkoja, kun niiden hakeminen on ajankohtaista. Töihinseinäjoelle.fi, sinne kannattaa mennä. Sen mä oon ainakin oman työn kautta oppinut, että nuoret on tosi kiinnostuneita yrittäjyydestä, ja se yrittäjyysinnostus kasvaa nuorten keskuudessa koko ajan. Ja nuorille on jo opintojen aikana mahdollisuus, moniakin mahdollisuuksia kehittää sitä omaa liikeideaa ja testata sen toimivuutta. Niin kerrotko Eeva vähän, mitä kaikkia konsepteja meillä onkaan siihen, että jos on hyvä liikeidea siellä takataskussa, niin mitä sille voisi opintojen aikana tehdä? Joo vai. No esimerkiksi siellä teidän oppilaitoksessa, missä tällä hetkellä opiskelette, niin saattaa olla jo tämä NY-yrittäjyys tullut jotenkin tutuksi. Eli NY-vuosiyrittäjänä opinnot ja tällainen konsepti on olemassa. Eli jos haluatte opintoihinne integroida NY-yrittäjyyttä, niin se onnistuu vallan mainiosti tuon NY-yritystoiminnan kautta. Tai sitten toinen vaihtoehto on, 26-vuotiaaksi asti pystyy työskentelemään 4H-yrittäjänä. Ja näin ollen esimerkiksi teidän kannattaa ilman muuta olla yhteydessä teidän alueen 4H-toimintaan ja kysellä tuon 4H-yrittäjyyden perään. Sieltä saa myös sen 4H-toiminnan lisäksi valtavan paljon oppia siihen yritystoimintaan. Ja sitten yksi semmoinen tosi isosti tällä hetkellä tuolla julkisuudessa esillä ollut asia on, että kannustetaan kevytyrittäjäksi, eli käytännössä niin kuin laskutuspalveluiden käyttämiseen. Semmoisia isompia tunnetuimpia esimerkiksi on varmasti teillekin Ukko tai Iisi. Ja näitä voi hyödyntää sitten oman osaamisensa myymisessä. Tämä kevytyrittäjyys ei varsinaisesti ihan parhaiten sovellu siihen, että tekisitte esimerkiksi jonkun tuotteen ja myytte, vaan nimenomaan oman osaamisen myymiseen tämä kevytyrittäjyys on hyvä vaihtoehto. Sitten on myös erilaisia osuuskuntia, ja tiedän, että esimerkiksi oppilaitoksissa saattaa olla erilaisia osuuskuntia, joiden perään teidän kannattaa myös kysäistä ihan siinä mielessä, että tämän osuuskunnan kautta pääsee sitten sen oman osaamisen tai omien tuotteiden tai palveluiden myymiseen hyvin kiinni. Ja sieltä osuuskunnasta saa myös valtavan paljon tietoa ja taustatukea siihen yrittäjyyteen. Paljon puhutaan tämmöisestä hybridiyrittäjyydestä. Mä mietin sitä, että miten mä siitä teille kertoisin, mutta ehkä se lienee tämä hybridiyrittäjyys ylipäätänsä on terminä semmoinen, että siihen yhdistyy joko teidän opiskelu, mahdollinen palkkatyössä, osa-aikatyössä oleminen ja sitten erilainen yrittäjyys, vaikka tuon laskutuspalvelun eli kevytyrittäjyyden kautta, tai sitten voitte perustaa ihan omankin toiminimen ja se viikko, kuukausi kuluu kaikkia näitä toimintoja tehden, eli opiskellen, töitä tehden ja yrittäjänä. Niin sitä lienee hybridiyrittäjyys. Kyllä, ja nimenomaan omassakin työssäni niin olen tähän törmännyt tähän hybridiyrittäjän käsitteeseen niin, että nuoret tykkää siitä, että he saa niinku rakentaa sen oman arjen jotenkin sellaisista oman näköisistä palasista. Kyllä. Että enää se ei tarvi olla sitä 8-4 samassa työpaikassa niinku eläkeikään asti, vaan siitä arjesta voi tosiaan tehdä oman näköistä. Että voi olla vähän palkkatöissä ja voi tehdä sitä yrittäjyyttä vähän kevyemmillä keinoilla ja, kyllä, ja sillä lailla tehdä oman näköistä. Kyllä. Sitten vielä nostan tähän yrittäjyyden erilaisiin muotoihin, miten lähteä liikenteeseen, niin totta kai toiminimiyrittäjyys tai osakeyhtiön perustaminen on myös opiskelijalle, nuorelle mahdollista. Mutta tässä kohtaa sanon kyllä sitten sen, että hyödyntäkää ilman muuta kaikkia palveluita niin oppilaitoksessa kuin sitten myös meissä yrityskehittäjissä siihen, että ennen kuin lähdette
yritystoimintaa joko toiminimellä tai osakeyhtiöllä pyörittämään, niin kaikki tieto ja taito yrityksen perustamisesta ja käytännön pyörittämisestä pitää olla kunnolla hallussa ennen kuin lähdette liikenteeseen. Mutta mennään siihen hetken päästä lisää. Yes. Ja yksi hyvä tapa lähteä sinne yrittäjyyden polulle on luonnollisesti myös yrityskaupat. Tätä ehkä liian vähän jotenkin nostetaan esille, mutta se on tosi hyvä keino sinne yrittäjyyden polulle. Eli ostaa jo valmis toimiva yritys. Ja siinä on oikeasti tosi paljon hyviä pointteja, miksi se varmasti monessa kohtaa on jopa se parempi vaihtoehto kuin sen oman perustaminen niin sanotusti nollista. Eli kun ostaa valmiin yrityksen, niin siinä on valmiiksi testattu tuote, palvelu, koko konsepti, yritysidea. Sillä on valmis imago. Se voi tietenkin olla positiivinen tai negatiivinen asia, mutta joka tapauksessa sillä yrityksellä on jo tunnettuutta. Ja siinä on valmis asiakaskunta, mistä lähteä sitten rakentamaan. Et kannattaa se muistaa, että mä tiedän, että nuoret on hyvin niin kuin visuaalisia ja bränditietoisia ja tykkää, että yrityksen brändi on kunnossa. Ja näin pitää ollakin. Mä oon ihan siitä samaa mieltä. Mutta vaikka ostaisi yrityksen, niin sitä ei tietenkään tarvitse sitä toimintaa jatkaa sillä lailla, miten edellinen omistaja on sitä toteuttanut, vaan sitä voi lähteä ihan vapaasti kehittämään omaan tyyliin ja arvomaailmaan sopivaksi. Sitä visuaalisuutta voi kehittää, sitä brändiä voi kehittää. Eli siitä voi täysin rakentaa oman näköistä liiketoimintaa. Sellainen kysymys tulee aina mieleen, että mitä jos mä haluaisin lähteä sit ostamalla liiketoiminnan tai koko yrityksen osakekannan yrittäjäksi, niin mistä se yritys löytyy? No, tämä onkin hyvä kysymys, koska ne on monesti vähän sellaista hissun hommelia, että niitä ei välttämättä tuolla niinku myydä turuilla ja toreilla ja niistä ei paljon huudella. En oikeastaan tiedä miksi, mutta enemmänkin saisi huudella. Siis ihan julkisesti kertoo, että yritys on kaupan, niin ne ostajakin sen paremmin löytää. Mutta ainakin semmoinen hyvä vinkki tulee mieleen teille nuorille, että jos te saatte itsenne kiinni sellaisista ajatuksista, että kun menette tuolla kaupungilla jonkun yrityksen ohi ja mietitte, että vitsi kun mullakin olisi joskus tuommoinen firma, tai jos mä olisin ton firman omistaja, niin mä kehittäisin sitä toimintaa tähän ja tähän suuntaan, tai veisin sitä tonne ja tonne suuntaan, tai laajentaisin sen tuotteita näin ja näin. Jos tulee tällaisia ajatuksia mieleen, että huomaatte ajattelevanne näin, niin kävelkää rohkeasti sinne yritykseen sisään ja menkää jututtaan sitä omistajaa. Koska voi olla hyvinkin niin, että siellä yrityksessä on sellainen tilanne, että omistaja on eläköitymässä ihan muutaman vuoden sisään. Ehkä se eläkeikä on jo tullutkin vastaan. Mutta siellä omistaja raukka raapii päätään ja miettii, että mihin tämä hänen elämäntyö tästä joutuu. Että hän niin kuin haluaisi jäädä eläkkeelle, mutta mistä löytyisi jatkaja yritykselle. Sinne vaan rohkeasti juttelee, niin koskaan ei tiedä, mihin nämä asiat johtaa. Kyllä. Ja sitten nostan esiin vielä tämmöisen kuin yrityspörssi tai firmakauppa. Kyllä. Niin tuolta netin syövereistä käytte myös kurkkaamassa, että minkälaisia yrityksiä on myynnissä. Toki löytyy myös paljon palveluita, jotka sitten auttaa. Kyllä. Auttaa, kun tällainen yrityskauppa olisi niin kuin siinä käsissä, niin Etelä-Pohjanmaan yrittäjät esimerkiksi pyörittää omistajanvaihduspalvelua. Juuri näin. Joo, kyllä. Sitten yrityskaupat siis tosiaan kannattaa muistaa hyvänä vaihtoehtona sinne yrittäjyyden polulle. Mutta sitten tietenkin on aina se toinenkin vaihtoehto, eli sen oman yrityksen perustaminen niin sanotusti nollista. Niin mitäs Eeva siinä kohtaa on hyvä pitää mielessä, kun siirtyy opiskelijasta yrittäjäksi? No, ensiksikin ne taustatyöt kannattaa ilman muuta tehdä mahdollisimman hyvin. Ja muutama vinkki nyt sitten siihen liittyen, eli miettikää ensiksikin sitä, että mikä se teidän oma osaamisenne on tai mikä sen suunnitellun liikeidean, mihin se niin kuin tulee perustumaan. Liittyykö se vahvasti teidän osaamiseen vai onko se esimerkiksi joku ihan uusi keksintö, johon teille ei välttämättä sitten sitä osaamista löydy, jolloin kannattaa ilman muuta lähteä etsimään ympärilleen muita yrittäjähenkisiä sitä ideaa ja ajatusta niin kuin tukevia henkilöitä, eli koota itsellensä ympärillensä tiimi. Se on yksi asia, mikä kannattaa niin kuin hyvin tarkkaankin pohtia. Ja siinä samassa kohtaa sitten kannattaa käydä ilman muuta vähän tsekkaamassa, että mitäs kaikkea niin Suomen maassa kuin kansainvälisestikin ollaan jotain teidän suunnitellun liikeidean ympärille keksitty. Eli hyvin tarkka ja tiukka kilpailija-analyysi kannattaa tehdä.
Eikä saa tyytyä siihen helpoimpaan vastaukseen, koska esimerkiksi minä omassa työssäni en todellakaan usko siihen, että vastaukseen, että mulla ei ole kilpailijoita. Se ei yleensäkään pidä paikkansa, silloin on kotiläksyt vähän huonosti tehty. Ja sen jälkeen, kun on tietysti tehnyt kilpailija-analyysin, niin kannattaa miettiä, että miten se mun suunniteltu yritysidea, liikeidea itse asiassa erottautuu niistä jo markkinoilla olevista jutuista. Ja kun sä löydät sen näkökulman, tavan toimia, brändin tai jonkun muun toisin tekemisen liittyen siihen ideaasi tai liikeideaasi, niin silloin ollaan jo ihan hyvällä tiellä. Mutta ihan samanlaista kuin jo joku kilpailija vaikka samalla markkina-alueella on tehnyt, niin halvemmalla hinnalla ei kannata lähteä kilpailemaan. Et se kannattaa muistaa, että halvempi hinta ei ole erottautumistekijä. Sille pitkällä välttämättä pötkiä. Ei todellakaan, ei. Sitten kannattaa tehdä tosi tarkkaa asiakasprofilointia, eli miettiä sitä, että kenelle mä myyn. Silloin myös myynti ja markkinointi on paljon helpompaa, kun tiedetään niin kuin sitä asiakasprofiilia aika tarkasti. Mm-hmm. Ja niitä asiakasprofiileja kannattaa olla siis useampia mietittynä. Ja sitten aika tarkkaan kannattaa miettiä, että mitkä ne sun palvelut ja tuotteet on, mitä sä oot niin kuin myymässä. Että sellaista aika selkeää palvelun tai tuotteen niin kuin paketointia mä lämpimästi suosittelen, koska se, että kun te menette esimerkiksi ruokakauppaan ja ostatte sieltä jogurttipurki, niin se on aika simppeli ostaa. Mutta jos teillä ei ole sit siinä teidän liikeideassa suunniteltu sitä vaikka palvelulle tällaista jogurttipurkkimaista ostospäätökseen liittyvää niin kuin, konseptia, mikä olisi niin kuin asiakkaan helppo hahmottaa, niin saattaa jäädä kaupat tekemättä. Brändäykseen kannattaa ilman muuta kiinnittää tosi paljon huomiota. Se on aika isossa roolissa tällä hetkellä, kun yrityksiä perustetaan, niin myös aika usein mietitään sitä niin kuin vahvaa brändäystä. Puhutaan nyt sitten tuotteen, palvelun tai vaikka henkilön brändäämisestä, jos olet myymässä sun omaa osaamista. Mm-hmm. Ja sitten sitä markkinointia ja myyntiä pitää jo alkuvaiheessa miettiä hyvin tarkkaan. Ja sitten, kun sä oot saanut tämän kaiken mietittyä, kirjoita se ylös vaikka sinne liiketoimintasuunnitelmaan ja sitten mene tekemään vaikka uusi yrityskeskukseen myös laskelmat tästä sun suunnitellusta liiketoiminnasta. Niin saat sitten myös sen kannattavuuden ja talouden tulevaisuuden niin kuin hahmotettua aika hyvin. Ja ylipäätänsä vaikka se on aika tylsää, niin kuitenkin kaikki kirjanpitoasiat, verot, vakuutukset, YELit, moni muu sellainen aika tylsältä kuulostava asia, niin ne täytyy ottaa myös siinä omaa yritystä perustettaessa niin tosi tarkasti haltuun. Vaikkei ne ole kauhean kivoja juttuja, mutta kyllä ne pitää niin sisäistää. Siinä kohtaa nimenomaan ne kannattaa neläksyt tehdä. Kyllä, just näin. Jo vain. Ja tuossa on jo muutaman kerran mainittukin sitä, että itse asiassa täällä Seinäjoen Etelä-Pohjanmaan alueellakin on tosi paljon semmoisia toimijoita, jotka ihan maksuttomasti auttaa yritystoiminnan alkuvaiheessa, mutta toki myös sitten myöhemmin, kun kehitetään sitä yritystä vaikka kasvuun tai vaikka kansainväliseksi. No, meillä on siis jo alkavia yrittäjien palveluita, meillä on erilaisia projekteja ja hankkeita, missä kehitetään yrityksien liiketoimintaa, mutta sitten meillä on myös niin kuin toimiville yrityksille palveluita esimerkiksi siihen kasvun kehittämiseen. Ja sitten jos joku tarvii toimitilaa tai tonttia, niin kyllä auttaa silloinkin. Tai osaavaa työvoimaa. Aivan, kyllä. Joo. Tai mitä tahansa yrityksillä tulee mieleen, niin mehän kyllä autetaan. Pyöritään hiat ja mietitään, mitä voidaan asioille tehdä. Just näin, juuri näin. Ja toki meillä on paljon tapahtumia, lähes viikoittain tapahtuu jotakin. Niihin kannattaa tulla mukaan, hakemaan ideoita ja verkostoitumaan, oppimaan uutta. Kyllä. Inton tapahtumakalenterista meidän nettisivuilta löytyy info kaikista tapahtumista. Ja myös meidän YouTubessa on paljon hyvää matskua, jota kannattaa käydä kyllä katselemassa. Kyllä. Ja nämä meidän somekanavatkin kannattaa ottaa haltuun. Me ollaan nyt niin kuin TikTokin äärellä, me ei olla siellä vielä, mutta monen yrittäjän toki kannattaa olla jo TikTokissa, mutta me ei olla vielä sinne asti päästy, mutta ehkä me joku päivä mennään. Kyllä. Hei, palataan vielä sen verran, että tuossa jo aiemmin mainitsin, että uusi yrityskeskus, jossa esimerkiksi siihen yrityksen
perustamistoimiin ja kannattavuuden arviointiin ja kaikkiin tämmöisiin niin kuin tosi spesifiin kysymyksiin yritystoiminnan aloittamisesta ja pyörittämisestä, niin sieltä löytyy erittäin paljon tietoa. Et uusyrityskeskus on semmoinen paikka, mihin teidän ilman muuta kannattaa mennä, kun suunnittelette yritystoimintaa. Ja tietysti tuolta TE-palveluiden suunnastakin kannattaa käydä kysymässä sitten mahdollisesta, niin kuin, jos te olette opiskelijoina nyt, mutta sitten siirrytte vaikka työnhakijoiksi, niin teidän mahdollisen yritystoiminnan aloittamiseen liittyviin niin kuin ansioturvakysymyksiin niin vastaa nimenomaan TE-palvelut. Ja toisaalta sitten varmaan moni teistä on saattanut kuulla kysymyksen starttirahasta, niin starttirahaan TE-palvelut ottaa sitten kantaa. Eli sinne kannattaa TE-palveluiden suuntaan soitto tehdä ilman muuta, myös kun suunnittelee omaa yritystään. Ja julkisista rahoista sen verran vielä yritystoiminnan alkuvaiheessa, niin esimerkiksi Leader-toimijat, niin heillä on semmoisia alkaville yrittäjille suunnattuja rahoitusmuotoja ja nuorille suunnattuja tällaisia niin kuin pieniä alkuvaiheen investointeihin tarkoitettuja rahoituksia, niin Leader-toimijoihin kannattaa olla myös yhteydessä. Ja sitten tietysti omistajanvaihdospalveluasiantuntija on tuolla Etelä-Pohjanmaan yrittäjien puolella, eli nyt kun toi Anu äsken teille kertoi tästä ostamalla yrittäjäksi menetelmästä, niin sitten omistajanvaihdospalveluasiantuntija on tuolla Etelä-Pohjanmaan yrittäjillä, niin hänenkin pakeillansa kannattaa mennä jossakin vaiheessa. Ehdottomasti. Olisiko siinä nyt niin kuin näitä verkostoja, joita kannattaa hyödyntää alkuvaiheessa, kun yritystoimintaa suunnittelee? Kyllä, näistä varmasti pääsee jo hyvin vauhtiin ja saa sitten jatkosteppejä sinne yrittäjyyden polulle, vinkkejä ja ideoita. Kyllä. Olisiko meillä jotain vielä tälle päivälle, vai tyhjennettiinkö me meidän niin kuin kaikki tieto yrittäjyyden alkuvaiheesta ja yrittäjyyteen innostamisesta? Joo, Intosivuilta toki löytyy sitten lisää infoa, että käykää sieltä kurkkimassa, jos meillä joku jäi vähän niin kuin mainitsemaan. Joo, ja meihin saa tosi nopeasti kyllä yhteyden soittamalla, sähköpostilla tai varaamalla ajan Intosivujen kautta. Savumerkitkin toimii. Vaikka ne, kyllä, juuri näin. Ei muuta kuin nähdään Inton tapahtumissa. Kyllä. Moikka!